postin lähetti. Kävin noin 10 minuuttia sitten tuomassa tämmöisen ison paketin. Tää on Ranskasta ludipay.netistä tilattu. Siellä on aina suunnilleen kerran kuukaudessa vaihtuva tämmönen flash-tarjousmyynti. Eli siellä on tietyn aikaa tosi isoja lautapelitarjouksia. Ja mä yhtenä iltana huomasin sen ja tilasin sieltä sitten aikamoisen kasan tavaraa. Tää ei ole mennä ihan mikään kevyt paketti. Täällä on toistakymmentä peliä. Mä en edes muista enää mitä kaikkea mä olen tilannut. Niiden hinnat vaihteli aivan 2 eurosta. Keskiarvo oli noin 5. Kalliimmat pelit oli siinä 7,50 tai pikkusen päälle 10, mitä mä sieltä tilasin. Ne on kaikki vähän vanhempaa peliä. Eli sellaista niin kuin 2010 ja sitä vanhempaa. Lautapelien lisäksi siellä oli paljon ranskankielisiä keräilykorttipelejä. Niitä mä en tietenkään tilannut, koska mä en osaa ranskaa niin hyvin, että vois niitä sitten hyödyntää. Mutta lautapeleistä mä koitin valita semmosia, missä kieliriippuvaisuus ei ole kovin suuri. Siellä on myös roolipelejä ja kaiken näköistä muutakin tavaraa myynnissä, mutta sieltä Ludipayn sivulta voi sitten hakukoneella niin rajata sitä hakua pelkkiin lautapeleihin. Eli nyt avataan laatikko ja katsotaan mitä mä oikein olen saanut. No niin, tää on melkein parempaa kuin jouluna. Harvoin saa näin paljon. Täällä on ensinnäkin, oi vaimo ihastuu, tämmösiä luetteloita pari. Näitä on kiva lukea, katsoa mitä vois haluta. Okei, ensimmäisenä Prosperity. Tää on Reiner Knizien ja Sebastian Blichdale. Sait tämmönen väärin. Suunnittelema talouspeli Prosperity. Joo, varmaan ihan kiva. Ei ollut mitään täysin huippupelejä oikeastaan mitä siellä oli tietenkään myynnissä. Että board game ratingi vaihtelee yleensä 6 ja pikkusen päälle 7 välissä näissä mitä mä tilasin. Tässä on Ystari-boksi. Täällä on 5 minilisäriä 5 eri Ystarin valmistamaan peliin. Eli täällä on Amytis, Metropolis, Keilus, Magna Carta siis, Sylla ja Yspaan. Kaikkiin pikkusen eri kokoisia lisäreitä. Toi Keiluksen mä olen itse asiassa tilannut, saattaa olla tässä laatikossa. Syllakin saattaa olla tässä boksissa. Metropolis mulla onkin ennestään tuolla hyllyssä ja se on osoittautunut ihan mukavaksi peliksi. Sitten on Conan korttipeli. Tää oli ainut mitä mä käyn ennen tarkistaa VGGstä mikä tää edes on. Mä ajattelin, että 3 euroa Conan pakko olla niinku 3 euroa arvoinen. Ilmeisesti tää ei välttämättä ole sen 3 euron arvoinen, mutta ehkäpä noin korttitaide on sentään niinku mukavan näköistä. Tulipahan hankittua. Sitten joku pieni. Joo, tää on Legend of the Five Rings. Keräilykorttipelin Scorpion Clan Deck, tämmönen aloituspaketti tavallaan. Täällä on sitten Legend of the Five Ringsin tämmönen deckin säilytys peltilaatikko. Maksoi euron. Sitten toinen lautapeli Ystarilta Industry, Michael Schachtin. Tää oli kans jonkunnäköinen talouspeli, 75 minuuttia kestoa. Tässä on jopa englanninkieliset ohjeet, se on ihan bonusta. Mahtokohan tuossa Prosperityssä muuten olla? Vai täytyykö? Tää on varmaan ranska versio, eli tähän täytyy tulostaa itse netistä säännöt. Sitten Hobbit, An Unexpected Journey. Tää on WizKidsin
HeroClix yhteensopiva lautapeli. Tän on itse asiassa suunnitellut Erik Lang. Mutta tämä on sitä varhaisempaa tuotantoa ennen kuin se oli, Erik Lang oli tosi iso nimi. Mutta tämä ei kai huono peli ole, tämä on aika raskas. Raskas peli ja tässä on ilmeisesti tosi hienot figut, ne mitä tässä on mukana. Että täällä on Goblin Kingia ja Gandalfia ja Bilboa ja Örkkipomoa ja muuta. Varmaan ihan hienon näköinen peli. Tässä sitten Ys. Tätä löytyy niinku todella monesta eurooppalaisesta lautapeli-nettikaupasta niin tosi halpaa hintaa. Nyt päätin sitten sen ottaa. Näyttää suhta abstraktilta, olisikohan tämä joku kaupungin rakentelupeli. Ehkä. Sitten Frontiers, La Liberté ou la Mort. Eli Frontiers, vapaus tai kuolema. Tää on tämmönen, ei fikupeli, mutta samanlaisilla säännöillä pahviläpysköitä liikutetaan kartalla. Tämmönen taistelupeli. Tää on vissiin ihan hyvä ja nyt Kickstarterissa oleva tää Heroes of Normandy perustuu samaan, tai siinä on sama pelimoottori. Ihan odotan, että pääsen tota kokeilemaan. Sitten taas joku isompi boksi. Deluges. Jotain saarella liikutaan, jotain tehdään, en tiedä. Jotain omaa kanssa. Niin joo, tämä on se peli, missä tätä fantasiamaailmaa niin kohtaa tämmönen tulva ja yritetään sitten niin omaa kansaa sen alta pelastaa. Aika raskas boksi. Varmaan valmistellaan sisällä. Sielläkin löytyy. Sitten löytyy Sylla. Roomaan sijoittuva tämmönen politikointipeli. Syllahan oli roomalainen konsuli muistaakseni. Joo, 79 EKR. Jees, tää on varmaan semmonen niinku, missä kyllä peliporukan kesken voi tulla aikamoista selkään puukotusta, vaikuttaa sieltä. Sitten Le Sigle d'Or. Tää on Hollannin tämmöisestä kultaisesta kaudesta kertova peli, eli mennään varmaan jonnekin sinne. Olisiko tää 1500-lukua? Ei, 1602. Oikein tämmönen peruseuro-peli, jossa on karttaa Välimeren aluetta siellä ja käydään varmaan kauppaa ja kunnon pistesalaatti. Oikein tämmönen vanhan tyylin europeli. Sitten tää saattaa olla vähän paremmasta päästä noista mitä on ostettu. Nefertiti. Tää oli ihan hyvät arviot saanut. Tää sijoittuu niin kuin Farao Ekhanatonin aikaan, eli hän oli tämmönen farao, joka toi tämmösen, poisti vanhat Egyptin jumalat niin kuin käytöstä niin sanotusti ja nosti tämmösen aurinkokultin siihen tilalle ja hänet sitten ilmeisesti salamurhattiin. Mutta tässä nyt sitten ei varmaan kuitenkaan salamurhata ketään, vaan kerätään ilmeisesti lahjoja kuningatar Nefertitille. Joo, ilmeisesti parhaan lahjan keksinyt alamainen voittaa. Sitten Yssin lisäri. En tiedä mitä pitää sisällään. En tiedä emopelistäkään mitään. Legend of the Five Ringsin. Tää on ranskankielinen versio. Tää on Samurai Editionin jonkunnäköinen starteripaketti. No, mulla näitä L-Visa-kortteja tuolla
kaapissa hirveä läjä. Pelasin joskus 10 vuotta sitten. Sitä aika paljon. Joten vähän kiinnosti hommata, kun ajattelin, että saa suunnilleen euronkin paljon noita bokseja. No tässä on sitten Keylus Magna Carta. Se on ihan kova peli. Tunnettukin. Toisin kuin monet näistä, mitä mä olen täältä kaivannut. Mare Nostrum ei ole emopeli, tämähän on aika tämmönen suuri europeli. Siihen ostin tämän Extension Mythologie lisärin, koska tää oli kans joku 3,5 euroa tai sitä luokkaa. Jos vaikka joskus saisin sen peruspeli jostain edullisesti, niin sitten on toi valmiina. Vielä löytyy Skytraders. Kaupankäyntiä tämmöisessä vähän steampunkahtavassa fantasiaympäristössä. Tässä oli aika kivan näköisiä tommosia komponentteja. Tää on ranskankielinen, eli tässä on vähän tulostella niitä ohjeita. Nyt alkaa olla kohta boksi viimeinen. Joo, tää on varmaan boksi viimeinen, kyllä. Utopia. Siinä on kanssa rakennetaan jonkunnäköistä utopistista ihannevaltiota ilmeisestikin. Joo, kreikkalaisia, egyptiläisiä, kiinalaisia, maijat ja persialaiset kisaavat ilmeisesti siitä, että kenellä on paras valtakunta. Tämmöiset Ranskan tilaukset. Ja paras tässä oli se, että nämä oli aivan sikahalvat. Koko tää setti, 85 €, kortista loppuun puhti pari sekuntia ennen kuin mä sain videon loppuun, eli koko roska 85 €. Ja aina kun mä olen tilannut nimenomaan tästä flash saleista, eli tästä ajastetusta tarjouksesta, niin postimaksuja ei ole tullut Suomeen laisinkaan. Ei mitään. Silloin kun mä tilaan normaalisti, niin lähettää sähköpostilla semmoisen niin kuin PayPal pyynnön, että maksa se ja se. Ei nekään pahoja hintoja, mutta flash saleista jostain syystä ei ole kertaakaan. Mulla on nyt 3 tilausta tullut. Niin ei ole tullut postimaksuja. Ehkä niillä on niin kiire, että ne ei ehdi sitten semmoisia niin kuin jälkivaatimuksia lähettelemään tai jotain muuta, mutta ei tule paljon pelikohti kyllä hintaa jos keskihinta on suunnilleen viitosen lautapeleissä. Eli jos se ei ole sulle ongelma, että peleissä saattaa olla ranskankieliset ohjeet pelkästään, niin ja sun täytyy tulostella PGGstä enkkusäännöt, jotta sä pääset pelailemaan, niin jos se ei ole ongelma, niin nyt saa lautatavaraa kyllä tosi halvalla Ranskan maalta. Tää oli nyt tämmönen video. Nähdään myöhemmin muiden videoiden merkeissä. Moro!